Juman kautta meinaan, mä olin suhteellisen hyvällä tuulella tänä aamuna, kun mä punkan pohjasta rupesin kömpiin siinä 11 maissa. En oo enää. Nimittäin tänään puhutaan paskantamisesta, eli koirien jätöksistä. No ei siinä mitään, me ruvettiin sitten siinä 2 maissa vähän köpötteleen ton Oilin kanssa tonne aamuvirtsalle, niin siellä tulee semmonen vanhempi naishenkilö kohteliaasti huomauttaa, että ei tänne saa pipanoida. Koirien ulkoilualue on tuossa 2 kilometrin päässä. Eihän toi meidän Oili nyt tommalla pikku töppäsillään jaksa kävellä 100 metriä. Voi helvetti, taivaalta sataa tonneittain rikkeä ja paskaa joka päivä. Tää tukka lähtee päästä. Nää meidän pikku Oilinkon pipanat. Näitähän voi periaatteessa no ei ihan, mutta melkein vois vaikka syödä. Ei varmaan tuu syöpää, se on aivan Mitä? Jaha, terve täällä koiraohjelmaa. Ei täällä mitään koiraohjelmaa tehdä kuin Matti Räpä. Tässä olisi meidän Jyri nimittäin. Jahas, Jyri! No niin, kattokaa Jyriä. Kyllä mä ymmärrän, että tommosesta huomautellaan. Toihan sontii navetallisen paskaa päivässä. No, kyllä me kaikki kerätään, mitä täältä tulee. Millä sä ne kerää? Traktorilla vai? Mä kautta mohvia täällä niin kun oikein yhtään mikään. Mä lähden ainakin kotiin. Tässä olisi meidän Jyri. Vie nyt se koiras muualla, hei! Ukko! Jakkara 150 markkaa, piironki 200 ja kun otetaan tämä Ido 59, onhan se vedetty, niin teidän loppuvelkanne valtiolle on 58 400 ja toivomme suoritustanne kuun loppuun mennessä. Hyvää päivänjatkoa. Hyvä Holkeri!